Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Ja mä oon rollaattorin kanssa liikenteessä, kävin äänestämässä. Ja toivon, että kaikki terveet ihmiset kävis äänestämässä. Kerta teille se voi olla tänään siltikin helpompaa. Tai jos ei saada lunta. Mutta jos jää kotiin, niin se ei mikään kannanotto. Voi käydä jättämässä myös tyhjän äänestyslapun, paljon vakuuttavampi kannanotto kuin kotiin jääminen.